Te ette tosissanne usko, mitä tänään tapahtui. Sain lemmikkidinosauruksen. Annoin hänelle jo nimen ja päätin, että hän asuu kanssani. Mutta sitten odottakaa, aloitetaan alusta. Hei kaverit, tässä on Maria ja katsokaa mitä minulla on tänään. Se on muna. Se on aika iso enkä tiedä mitä sen sisällä on. Toivottavasti voin olla hyvä äiti sille kuka täällä asuu. Joten katsokaa loppuun asti saadaksenne selville kuka on sisällä. Se on niin lämmin. Joku tulee. Kaverit, oli sisällä mitä tahansa. Rakastan sitä jo. Tykkää, jos sinäkin rakastat eläimiä. 12 seconds later. Ei siellä ketään ole, no jaa. Hyvää yötä, nuku hyvin. Huomenta, kaverit. Se on kuoriutunut, mutta missä se on? Meidän täytyy löytää se, missä sinä olet. Sainpas. Nope. Se on vain minun pehmoleluni, se on niin söpö. Luulen, että muna oli koko ajan ontto, kaverit. Tämä on elämäni surullisin päivä, mutta tiedätkö mikä piristää minua? Tilausnappi sinulta. Oh, Maria. Mikä se on? Muna vai? Tuo juttu voisi varmaan ruokkia 100 Ihmistä, niin huvittavaa. koska olet jo syönyt aamupalaset. Voisitko siivota sotkun, jonka teit? Minkä sotkun minä en tehnyt mitään sotkua, heräsin juuri joo. Muistat, mitä isä sanoi? Yksi moka ja saan huoneesi, Älä edes yritä. Mitä täällä tapahtui? Hei Ivan, voisitko auttaa minua? Ei minun ongelmani. Hyvä on, siivoan sen itse. Ivan lavasti minut, en tehnyt tätä sotkua. Jep. Mikä tämä on? Jotain outoa tapahtui täällä. Isoäiti, oletko se sinä? Isoäiti, oletko kunnossa, vau? Oh, katso tätä söpöä. Olet niin söpö, älä pelkää häntä. Olen sinun uusi äitisi, etkö tunnista minua? Oh, olet niin ihana. Paul, älä ole äänekäs. Vanhemmat eivät anna minun pitää sinua, ellei he koskaan saa tietää sinusta. Shush! Aion ruokkia sinut, älä huoli. Vähän salaattia. Oh, ei, olet lihansyöjä. Niinpä niin. Entä jos annan sinulle koiran ruokaa, Luke rakastaa sitä. Tule, kokeile sitä, oh. Sinulla on ruokahalua, tiedätkö mitä? Kutsun sinua Reksy-Mariaksi. Isoäiti tulee. Maria! Maria, mikä tuo ääni on? Teen vain aamupalaa. Mikä sotku Tiedän. Se oli vahinko, Anna minun auttaa. Ei. Se on kunnossa, hoidan sen. Hoituu, teen sinullekin jotain. Mitä haluat, ihania paistettuja munia, kiitos. Okei. Hoituu, tuon kaiken kyllä. Kyllä, luoja. Ei, hoidan sen myöhemmin. Viimeinen okei. Tulossa isoäiti, sekunti vain. Much later. Ole hyvä, isoäiti. Maria, kiitos. Haluatko, että tuon sinulle appelsiinimehua? Kyllä se on jääkaapissa, Luulen, että se on itse asiassa loppu. Minun täytyy mennä, hei isoäiti. Oho, sori Reksy. Unohdin täysin päästää sinut ulos jääkaapista. Mennään nyt nopeasti huoneeseeni. Maria? Tule Rex. Olet niin hyvä poika, olet kasvanut niin isoksi.
Hei! Maria, Miksi käyttäydyt oudosti? Piilotteletko jotain minulta? En, siivoan vain sitä sotkua. Ivan, haluatko auttaa minua? ai, okei, Ei, minun täytyy lähteä. kyllä. Olet kiireessä menossa jonnekin. Yhtäkkiä Olet silti epäilyttävä. Pidän sinua silmällä. En uskonut, että niin söpöpieni dinosaurus muuttuisi tuollaiseksi. Älä koskaan anna lemmikki dinosauruksellesi koiran ruokaa. Mitä minun pitäisi nyt tehdä? Okei, Maria. Rauhoitu, tämä dinosaurus ei voi jäädä tänne. Se on liian iso, tiedän. Minun täytyy lähettää hänet takaisin menneisyyteen, jotta hän voi olla muiden dinosaurusten kanssa. Aikakone, se on loistava idea. Mutta nyt minun täytyy piilottaa sinut jonnekin. Mutta minne tule Roxy, tule alakertaan. Tule O. Hän ei mahdu, hän on liian iso. Tule nopeammin, nopeammin. En usko, että voimme piilottaa sinut täällä mihinkään. Täydellinen epäonnistuminen. Maria, mikä tuo ääni on? Ei mitään, mummo. Leikin vain uuden ystäväni kanssa. Mutta mummo, älä hermostu, hän on niin söpö. Mummo, miksi et ole vihainen? Pidätkö hänestä? Kyllä, mummo. Pidän hänestä kovasti, sitten se on O. Kiitos, mummo. Mutta tarvitsen apuasi. Minun täytyy lähettää hänet takaisin kotiin menneisyyteen. Mutta minun täytyy käyttää Ivanin aikakonetta. Voitko auttaa minua harhauttamaan häntä? Aikakone, helppo homma. Ivan. Joo, tulet. Mitä kuuluu? Tarvitsen apuasi mihin? silität sukkia. Olet musta. Voi Ei. mitä tämä hölynpöly on? Kuka edes silittää sukkia? Minun täytyy tehdä se nopeasti. Missä se on? Tule. Tule, missä se on? Miksi Evanilla on toimiva lamppu kaapissaan? Tässä se on, löysin aikakoneen. Okei, viimeinen vaihe. Okei, Rexy, on aika mennä kotiin. Tästä mennään 300 miljoonaa vuotta sitten. Okei, Rexy, nyt on aika mennä kotiin. Tule, Rexy. Aika mennä kotiin, ei. Tule, Rexy. Tule, Ivan tulee tänne pian. En halua luopua huoneestani. Tule, ole kiltti, mummo. Missä olet? Olen valmis. Se kesti minulta noin 300 miljoonaa vuotta. Ole kiltti, kiirehdin, Rexy. Olen ollut tosi lähellä, tulen, Rexy. Olen melkein täällä, tule. Sinä pystyt tähän, tule. Mene vain, mitä täällä tapahtuu? Onko tämä oikea dinosaurus? Olen selittänyt kaiken.